Bomb buddy out. Vittu, mä osuin sitten päähän. Vittu, senkin mä osuin näistä kertaa. Tän. Nyt se teki tässä vaan suuremman jokin. No charges left. Healing you. Last player standing. Well. Remaining. 10 seconds left. Vaihtais vaikka pyssyä, kun on vähän... I survived obliteration. I will survive them. Go, go, go! Niillä ei oo chamberi, voidaan melkein ottaa tää orbi. Mä... heittää vuolin siihen. Älä edes heitä vuoli. No niin paskat aseet. Ai tosta tosta. Ai no mitä, ne pystyy huomioon. Aine mikä tänne voi tulla on granaatti. Sä oot yhden tapon vissiin. Last round before the switch. Vittu kolme assistia. Saatanaa. I'm out of here. Sä oot kuinka mennä sen aalle. Just let loose. Kuulet se ultaa! Mä just heitin samaan aikaan siihen. No ei, sä meit ampuu sitä. Ei näkynyt. For me. I'm still here, amigo. For you. Switching sides. Let's do it again. Toi laittaa minusta 20. Okay. Onks täällä vaan yksi orbi? Jep. Ainakin se on ulti orbi, sit kannattaa taistella. Ei vittu, mä just päästin sit irti. Siis legit siin puuttu joku puoli milliä vittu. Sit mä päästin vähän irti. Match point. Party's over. Let's show them out. Tu. Mä muisin, on meni 22 alkaan. Vali. Get a go.
Saattaa olla vähän vaikea orbi sitten, mutta se on ainakin haastaa se. Ei välttämättä ottaa. Juokset vaan niitten perään, juokset. Sä näet, kato, kun ne huutaa sitten, kun ne on niitten lähellä. Juokset vaan jommankumman perässä. Kato, ne alkaa huutaa, ne tekee sen äänen sitten, kun ne näkee jonkun. Ehkä näin lähellä kannattaa juosta niitten perässä. One enemy remaining. Mut, joo, periaatteessa. Joo, se on liian kaukana. Se tarvittaa sitten vaan, että sä pystyt juosta vapaammin, enemmän. Saat nopeammin siellä. No, minne suuntaan ne on menossa? Mut sit saat neon, niin sä saat vähän niin vähän helpommin kiinni, mut jos sä sit ihan mikä vaan muu, niin sä oot vaan niin juosta niiden perään. Pukonkaan. Vähän katto. Joo. Hyvät. Ääpeli. Tehnyt mitään.